Tässä sitten noin. Ja sitten vähän pientä äänimerkkiä. Sitten maistetaan taas. Neste Pona. Testissä on Paratiisiseos. Paratiisiseos. Neste. Lasten pilttiä. Vedetään naavarin. Onks tää alkaen 4 kuukautisille? Jee. Oh. Hiton hyvää. Oh. Voin sanoa, että tää on kyllä hyvää 4 kuukautisten. Päärynä, persikka ja ananas seos. On kyllä hyvää. Voin suositella maistamaan 5/5. Ai. Kyllä. Huomenta vaan. Se olisi nyt sitten. Ootas, nyt se olisi sunnuntai. Sunnuntai tässä aamua vasta ja kello ei ole kuin vasta 5:08, eli tulee 6 ihan justiin tossa ja Juman kautta täällä on vähän viileetä. Ei siellä ole kuin 5-7 astetta lämmintä tässä ja joo ja no hiuksetkin jotain kuten, mutta joo, ja justiin olin tietokonetta laittamassa päälle, niin ei mennä lähteä tietokone päälle, kun tää oli liian kylmä. Mä luulen, että onko tää hajonnut tää mun kone, kun tää on niin perkeleen. No ei nyt sanota perkeleen kyllä, mutta on aika viileä, että nämä mun laitteet hajoo tästä kylmästä. Kun ei nää koskaan ollut tämmöisessä niinku rasitustestissä, että täällä on niin alhainen lämpötila. Niin mä sitten kipasin tosta rakennuksesta perkele hakemassa tänne vähän lämmikettä, niin tällaisen patterin nyt päälle pariseen tähän vähäksi aikaa, että alkaa jo patteri lämpiää. Vetäsin sen ton verrakseksi lämpöiseksi, että tämä patteri on tämmönen kuin Hoover. Niitä alkaisi tulee tännekin torppaa vähän. Pistetään se vähän fytyä siihen, niin alkaisi tulee tähänkin torppaa vähän lämmintä, niin saadaan vähän lämpimäksi tätäkin kämppää nyt tässä aamutuimaa heti, että laitteet ei hajoo. Ei tässä mulla mitään hätää ole, että ei mulla yöllä niin kylmä ollut, että nukuttua nyt sain ihan kohtalaisesti. Ei ollut yhtään semmonen kylmä tai mitään kuuma, mutta semmonen sopiva, että kyllä nyt nukkua pystyy, mutta sitten taas nämä elektroniikkalaitteet on niin herkkiä kylmälle, että ne hajoo heti, jos on pikkusenkin liian kylmä lämpötila. Näihin kylmiin oloihin täältä tähän. No niin, taas huomenta vaan uudestaan, eli no niin, nyt tää alkaa oleen melkein kohta kun saunassa olisi toi patteri. Eli Hoover-patteri lämmittää mukavasti. Mä säädin vähän sitä virtaa, että täällä alkaa olla hyvin lämmintä. Nyt ei pitäisi näiden laitteiden nitkahdella ja mennä, niin kuin sanoo, sopimuksesta irti sen takia, kun olisi liian kylmä. Lämmintä tässä, tai sitten mä siirryn taas tonne, että no tässä asuntoon se ehkä tonne torniin nukkumaan, tai konttoon nyt mitä tässä sitten touhuaa sitten. Että nyt on oikein kohta kun saunassa olisi vaan, että lämmintä piisaa. No niin. Kupposen kuumaa mustaa kahvia. Maistetaanpa siitä sitten taas, minkälaiset on sunnuntain blödöt nyt. Joo, erittäin hyvät sunnuntai blödöt, aamun blödöt on ja joo, ja sit mä otin kahvin kanssa, eli kahvia.
Niin, kahvin kanssa mä otin tällaista herkkua otin kahvin kanssa nyt. Oho. Meni vähän huuruun toi. Linssi meni pikkusen huuruun, mutta ei se mitään. Se on vähän huurussa, mutta kyllä se siitä. Niin tällaista. Otin tällaista, eli rabarberpiirakkaa, eli ai. Maistetaan tästä vähän rabarberpiirakkaa, minkälaista se on sitten. On hyvä. Muistan, että on maistuvaa ja ai että. Nyt voin sanoa, että nyt kyllä aamu lähtee käyntiin, eli kahvia ja rabarberpiirakkaa, joo. Ja nyt on kyllä lämmintä, että oi, että ei tarvitsisi näin lämmintä olla. Vois vähän pikkusen pienentää lämpötilaa. Noin, täällä tästä jo hyvin lämmin. Ehkä kättä pystyy jo vähän tässä pitämään, kun ulkona on ollut, niin joo. Joo, alkaa hyvin lämpiään täällä. Joo. Eli mä rupeen tässä rauttiin aamusta ja otan sen kahvit naamariin ja rabarberit tosta. Rabarberpiirakat naamariin ja tämmöstä. Niin. Eli, joo, näihin aamun tunnelmiin täältä tähän. Joo, iltapäivää tässä ja täällä ulkona tuulee, mutta ei anneta sen häiritä. Ai, täällä on tällaisia kumirenkaita, 2 kappaletta. Ei kun täällä on muutama tämmönen kumijuttu. Sitten on joku tämmönen. I don't know, mitähän näillä tarkoitettiin. Tällaisia tuli. Ja katsotaan, onko tässä joku kirjejuttu. Ja sitten tässä lopussa on kirjeen mukana on pieni lahjoitus, joka sisältää kuminauhoja ja nippusitteitä munas ympärille. Lukee tässä. Joo, ihan ok. Samoin sinne. Laita kans munan ympäristä. Eli laita sinäkin munas ympärille nippuside ja kumilenkki ja kiristä oikein tiukkaan se, jos tämmöstä. Ja tää oli kyllä hieno kuva, tää oli. Hyvin piirretty kuva. Tällaista. Kuva on kyllä hieno, mutta noi kumirenkaat, noi nyt tommonen kuva tullut. Kuva on kyllä hieno. Eli siinä oli vaan vastaus takaisin toi kuminauhojen käyttö sinne päin. Laitetaan pommi takaisin sinne päin. Kuva oli kyllä hieno. Tällaista. Selvishän se sitten, mikä noiden kumien käyttötarkoitus on, mutta käytetään ne johonkin järkevämpään. Tämmönen tuli, kiitoksia. Oikein kovasti, ei muuta kuin mä lähden syömään makaronia ja makkaraa tosta nytten ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.